Suomessa on Euroopan vanhimpia autokantoja ja autojen keski-ikä ylittää yli 10 vuotta. Useat autoilijat voivat ajatella, että vanhaan autoon tai perheen vanhempaan kakkosautoon ei tarvitse hankkia kunnollisia talvirenkaita, vaan mieluiten säästetään kustannuksissa. Se on kyllä turvallisuuden kannalta erittäin vaarallinen yhdistelmä. Näissä vanhoissa autoissa yleisesti ei ole ABS-jarruja, ei ole minkäänlaisia ajovakaushallintajärjestelmiä. Tätä kautta renkaisiin tulisi panostaa enemmän jopa kuin näihin uudempiin autoihin, joissa sitten automatiikka hoitaa osan asioista. Uutta tai vaihtoautoa ostaessa saatetaan usein tarjota talvirenkaita kaupan päälle. Kannattaa kuitenkin olla tarkkana, millaiset talvirenkaat kaupan päälle luvataan. Koko merkintähän löytyy renkaan sivupinnasta. Kannattaa katsoa, että se vastaa kesärengaskokoa siinä autossa. Toinen on sitten, että onko urasyvyyttä tarpeeksi. Jos on nastarenkaista kyse, nastojen kunto, onko kaikki tallella ja ovatko ne tiukasti kiinni siinä renkaassa. Renkaan ikä, joka löytyy myös sitten numeerisesti ilmoitettuna siitä sivupinnasta. Esimerkiksi 1204 tarkoittaa viikko 12/2004. Talvirenkaiden säilytykseen on hyvä kiinnittää huomiota. Myös huoltamisen käytön aikana kannattaa panostaa. Oikean ilmanpaineen käyttäminen ja niiden tarkastaminen noin 3 viikon välein. Pitäisi vaihtaa tietyn välein eturenkaat taakse ja takarenkaat eteen, koska yleisesti vetorenkaat kuluu noin 2 kertaa nopeammin, kun ne vapaasti pyörivät. Kolmantena on tietysti se, että jos otetaan uudet nastalliset renkaat käyttöön, pitäisi muistaa se renkaiden sisäänajo. Noin 500 kilometriä ilman kovia kiihdytyksiä, jarrutuksia, kurvailuita, jotta se nasta hyvin istuisi siihen nastareikään. Yleinen suositus renkaiden turvalliseksi käyttöjäksi on 6 vuotta ja kokonaisikäsuositus on enintään 10 vuotta. Kuinka käy vanhojen renkaiden ominaisuuksille? Renkaiden kumisekoitus vanhetessaan kovenee. Ja kun renkaan kumisekoitus talvirenkaassa kovenee, se tarkoittaa sitä, että renkaan pito jäisellä tai liukkaalla pinnalla heikkenee. Niin sanotussa laaturenkaissa talvikäytössä käytetään sellaisia sekoituksia, jotka toimivat laajalla lämpötila-alueella. Ne toimivat +1, ne toimivat -25, ne sopivat paremmin tänne Pohjolan talveen. Toinen asia on tietysti se, että kumisekoitukset on valittu niin, että ne kestävät mahdollisimman pitkään ja sitä kautta antavat myös hyvän pidon märällä tien pinnalla eikä pelkästään jäällä ja lumella.